Tässä äsken postittiin tullut viesti, että tuota, minun pitäisi poistaa pielavettä koskevat videot. Tai muuten niistä ilmoitetaan poliisille. No se pitää ilmoittaa sitten poliisille, eihän siinä sen kummasempaa ole. Niin, jos siinä videossa jotta semmoista on, minkä pystyy poliisille ilmoittamaan, niin se kannattaa sille ilmoittaa. Eihän siinä sen kummasempaa ole. Mutta kannattaa sitä ensin katsoa, vaikka se video sille isännyt siellä. Missä minä vittuin sille ihan henkilökohtaisesti. Etkä video ei niinku johtanut yhtään mihinkään, vaikka monet sanoo, että nyt tuli syyte ja blää blää blää, niin ei semmoset johda yhtään mihinkään. Suomessa kun on kuitenkin tämä sananvapaus, minähän pystyn puhumaan vaikka naapurin Kalle vasemmasta pallista näillä videoilla, jos minä haluan. Tai vaikka vittu punajuuresta, että tuota... Toki suophan niistä ilmoitella mihinkään haluaa ja näin, ja, mutta tuota, mitään ei kyllä tapahdu. Tässä nähdään hyvin sen videon voima. Silloin kun on näkyvyyttä, niin se on voimakas työkalu tuo YouTube, että sitä pystyy käyttämään monen asiaan. Niin kuin se koulukiusaamisjuttu, sillä saa monia asioita pöydälle ja näkyviin. Tai just se isännötsijä puhelu. Eipä sitä puhelusta hyvinkaan voi mennyt, kun se ukko jätti minut raahaa. Se julkisuus on vaan semmonen, että se on vaan semmonen homma, kun julkisessa hyvää asioita, niin niillä on vaan vaikutusta. Ja kyllä minä nyt se, että mä saan videon perusteella suurin piirtein itse tiedä, että mitä minä tällä pystyn sanomaan ja mitä en. Ja mitä minä pystyn tänne laittamaan ja mitä en. Mutta jotkut ei tunnu tajuamaan sitä. Pielavesivideossa on tasatarkkaan kysymys siitä, että minä sain mussuttajien identiteetin selville. Mitä trolleja on ennen, vaan niillä on nyt identiteetti. Siinä on helvetin iso ero. Tokihan minä pystyisin menemään ja pätkimään niitä vaikka piehän, kun mulla on identiteetti, mutta tuota... En minä niin tee. Kun minä puen silkkihansikkaat käteen. Ja minulla on työkalu nimeltä YouTube. Sitä isännetsiä ukkokin olisi kyllä tehnyt mielvetten lätty, mutta... Siinäkin vaan, niin... Ukon puhelu julkisessa, niin... Tuota... Alkaapa rahoittua asiat. Niin, että lopulta vastaus on sen, että en poista vielä vettä koskevia videoita. Nyt tuli poliisi juttu. Stunt bike! Onko teidän pyörässä tämmöstä? Onko vittu teidän pyörässä tämmöstä? Lähe puhumaan pottukoirasta. Paljasta oma identiteetti. Ja sano itseäsi viisaas. Mutta pottukoirapa sano tähän. Vitun paha virhe. Pahin virhe mitä voi tehdä. Valjastaa vitu identiteetti. Koska minä tiedän silloin kuka sinä olet. Ja minä voin tehdä videolla sinun elämästä helvettiä. Mitäs Bruno? What's the time? Time is 5:05. 5:05 is the time. Where is your pone? Where is your mobiilipone? Missä puhelin on? Häh? Missä sun mobiilipone? Missä puhelin? Missä Brunon puhelin? Lepä kahtamaan tätä lelulaatikkoa. Tiellä on Brunon lelulaatikko. Missä puhelin? Onko se tämä? Tässäkö se on? No haloo! Haloo! Bruno täällä! Niin.